Nyt tuota, niin otetaan tähän keskusteluun pieni tauko. Meille saapui, tuossa, kun mä tein ilmoituksen, niin ilmoitin, että Ilkka Tiainen tulee vierailemaan. Mä en tiedä, kuinka kauan Ilkalla on aikaa täällä olla, mutta ainakin piipahtamaan ja kertomassa vähän omaa käsitystään varautumista, mitkä on ne niin kuin tärkeimmät asiat ja tällä lailla. Niin Ike, hienoa, että pääsit tulemaan ja ole hyvä. Estraadi on sinun. Kiitoksia ja hyvää iltaa kaikille ja kiitos kutsusta. Mulla on tässä lyhyt tällainen 10 minuutin tauko tuosta uutispöydältä, niin siellä uudet uutiset valmistuu. Kuuntelin tuossa Rapea hetken aikaa ja sieltä tuli paljon hyviä vinkkejä. Ehkä tämä mun kontribuuti on sitten tällaista enemmän korkeamman tasosta, että näitä käytännön vinkkejä löytyy nyt jo. Tuolta MKRn sivuilta löytyy tosi hyvä lista, siis MKRn koronakriisin moniammatillinen ratkaisuryhmä. Ja siellä on tällainen PDF, monisivuinen PDF, niin siellä on lueteltuna kaikkea tarpeellista ja tosi paljon hyviä vinkkejä. Sitä on ollut iso porukka laatimassa silloin aikana. Ja sitten se ajateltiin, että on ainakin yksi tällainen kooste, mitä voi sitten jakaa ja katsella. Ja mitä tähän varautumiseen nyt tulee, niin siinä on monta aspektia tietysti. Mä itse ajattelen tällaisella alkiolaisella, Santeri Alkio, joka siis aikanaan perusti muun muassa Ilkka-lehden ja toi maalaisliittolaiset yhteen, maalaisliitto ja alkoi sivistää tätä kansaa, tai alkoivat sivistää tätä kansaa. Ja hänellä oli hyvin vahva tällainen ajatus desentralisoidusta yhteiskunnasta, eli hajautetusta yhteiskunnasta. Se on melkein 100 vuotta vanha ajatus. Ja niinhän kaikki ennen toimi. Eli ei tarvittu mitään S-ryhmän keskusvarastoa yhdessä paikkaa Suomessa, johon ensin kaikki rahdattiin, josta sitten robotit jakoi ja taas autot rahtasi takaisin, vaan se perustui näihin yhteisöihin. Ja nyt on sitten tietysti eri asia kaupunkiyhteisö ja maalaisyhteisö, mutta joka tapauksessa niin meidän pitää, niin kuin, jos me voidaan toimia, niin kannattaa niin kuin lähteä siitä lähiympäristöstä liikkeelle. Ja me ollaan tietysti VKK:ssa, onko meitä 45 vai 46 paikallisyhdistystä, niin hyvin paljon siellä paikallisyhdistykset tekee tätä. Siellä on erilaisia kursseja, metsästyskursseja, lihavalmistusta, kaikkea muuta. Ja tavallaan ollaan katsottu sitä, että löytyisi tällaisia 20-30 hengen porukoita, jotka keskenään kokoontuu ja menee sitten vaikka makkaraperunalle, sampurkelle tai jokin. Ja rupeaa tutustumaan ja rupeaa miettimään, että okei, että mitä me osataan, mitä me ei osata, mitä sellaista välttämätöntä osaamistarvetta pitäisi olla, tai ainakin tietää, kehen ottaa yhteyttä, jos tulee tosi kovat ajat. Eli tämä, niin kuin tämä verkosto on se ensimmäinen, ja siitä se alkaa sitten se hajautettu yhteiskunta niin kuin syntyä, että me oltaisiin enemmän itsenäisempiä ja omavaraisempia. Tässähän tulee nyt hyvin todennäköisesti ihan täydellinen toimitusketjujen romahdus, jota ollaan nyt saatu viivytettyä näiden isojen keskusvarastojen ansiosta, mutta koska tavara ei liiku ja sitten samaan aikaan tietysti inflaatio ja regulaatio painaa niin kuin ihan kaikkia aloja. Eli tämä tarkoituksellinen suuri nollaus tässä käynnissä, niin kun se tiedetään, että mitä tässä tehdään, niin siihen tavallaan on hyvä pohjata tämä varautuminen, eli mihinkä me varaudutaan oikeasti. Ensi talven sähkö tulee olemaan todennäköisesti tosi kallista. Polttoaine tulee todennäköisesti olemaan tosi kallista. Siellä on uusi valmiuslaki ollut lausunnolla keskustelussa eduskunnassa tällä viikolla. Suosittelen lukemaan. Siellä oli muistaakseni yli 120 kohtaa. Ja se on suoraa sosialismia. Eli siellä on polttoaineen sääntely, ruoan sääntely, energian sääntely, sähkön sääntely, ihan kaikki tullaan sääntelemään. Ja nyt se idea on siinä, että kun poikkeuslaki saatiin ilman sotaa kerta Suomessa voimaan tämän nuhan varjolla, niin nyt he tietää, että he tulee saamaan sen toistakin voimaan, koska jos se saatiin nuhan varjolla tuosta vaan voimaan, niin nyt nämä olosuhteet, missä nyt ollaan, niin on tietysti jo paljon vakavammat. Ja
sitten kun lähtee valmistautumaan, niin se olisi tosi tärkeää mun mielestä, että siinä omassa ryhmässä perehtyisi näihin, just tähän valmiuslakiin, koska ihan vaan niin kuin selaamalla ja lukemalla sitä läpi ymmärtää, että mitä nämä suunnittelee, mitä on tulossa. Ja vaikka tässä nyt sitten tapahtuisi, mitä tietysti toivotaan, että joku ihme tapahtuisi ja kaikki kääntyisi hyvään, niin pitää myös varautua siihen, että siihen voi kestää vielä aikaa, että tämä kääntyy. Ja toi ensi talvi on tosi ratkaiseva. Eli suosittelen kaikin puolin solmimaan suhteita tiloille, ostamaan ruokaa suoraan tiloilta. Viljelijät ei pysty myymään esimerkiksi maitoa tai maitotuotteita tai muita suoraan, paitsi jos on riittävä määrä ostajia. Eli tarvitaan niin kuin isoja määriä sitä ostoa, ja miten niitä isoja määriä saadaan, on sitten sillä lailla, että sit pitää suunnitella, että jos on vaikka 10, 20, 30, 40, 50 ihmistä, montako pukkia maitoa menee vuodessa, montako menee sitä ja tältä, ja sitten pitää ruveta katsomaan niin kuin vuositasolla niitä ostoja, että pystyisikö jonkun tilan kanssa solmimaan, että he vaikka toimittaa sen maidon 2 kertaa viikossa kaupunkiin tai muualle, mutta että niitä ostajia olisi näin paljon, niin sitoutuisi vuodeksi niin kuin ostamaan ja maksaa sitten kerran viikossa tai mitenkä maksaa, missä olisi se neuvottelukysymys. Eli tällaisia asioita, ja sitten nämä niin kuin lämmön lähteet tietysti ehdot on meillä puutakka ja kaikki muut tällaista, mutta mä en mene enempää näihin niin kuin konkreettisiin, koska mä olen ihan varma, että tässä ryhmässä on jo puhuttu ja kuulin, ja tuossa tuli jo hyviä vinkkejä. Mielestäni oli, mikä Rapelta tuli tuo auton varruttu, sen ehdottomana vinkkejä, että on lämpimät vaatteet ynnä muuta, ja valoa ja akkuja ja paristoja ja muuta tällaista. Mä kuulin, että tuossa oli ollut yhdessä rannikkokaupungissa majuri pitämässä valmiuskurssia kirkossa, ja siellä oli majuri sanonut, että pitäisi olla kynttiläitä ja tulitikkuja ja pariksi päiväksi vettä, että se oli niin kuin suurin piirtein sillä tasolla. Et jos meidän niin kuin armeija ajattelee, että meidän pitäisi valmistautua muutamalla kynttilällä, niin kyllä tässä ollaan kovan paikan edessä. Sitten sellainen ehkä viimeinen asia tuohon valmistautumiseen on se, että kun tässä on näitä ihmisiä, jotka on niin kuin täysin unessa, eikä ne niin kuin suostu, ne on niin kuin tällaisessa kognitiivisessa lukossa, että ne ei suostu tätä totuutta kohtaamaan, ja mitä kauemmin he niin kuin siitä kieltäytyy, niin sitä syvemmälle ei tietysti tule menemään, mutta sitten siellä on tällainen iso massa, joka kyllä mun mielestä on valmis niin kuin sitä totuuden verhoa rauttamaan, ja aistii jo paljon tässä pielessä. Mutta heillä tulee olemaan hätä ensi talven, että tulee olemaan paljon ihmisiä, jotka ei mitenkään varautunut. Niin siinä on sellainen toinen mietittävä asia, että miten minä olen varautunut, mitä se mun verkosto on varautunut, mutta mitä jos vaikka 30 henkeä on varautunut ja tuleekin 300 ihmistä, jotka ei ole ollenkaan varautunut, niin mitä se tarkoittaa sitten niin meille? Tällaisilla ajatuksilla. Ja jotenkin, siis kyllä mä ajattelen, että tässä kaikki käy hyvin, ja tämä on erittäin hyvä, että tämä homma menee niin kuin näin nopeasti täydeksi katastrofiksi, koska enemmän ihmisiä herää. Mutta just se, että pitää olla valmius siihen, että asiat ei välttämättä korjaannu sitten kuitenkaan niin nopeasti. Ja tässä nyt itse, kun on varautunut sen, mitä nyt on kerinnyt, niin se alkaa kyllä, se on vähän sellainen koukuttava harrastus, että sitä niin kuin, tavallaan ensin aikanaan hommasin aurinkopaneelit joku 6 vuotta sitten, 5-6 vuotta sitten ison paneelijärjestelmän, ja nyt on sitten jo monenlaista, että on generaattorit ja on kaikenlaista ja on ruokatuotantoa ja kaikkea muuta, ja nyt niin kuin ollaan hyvin lähellä, että voisi käytännössä irtaantua verkosta. Se on silloin mun mielestä kiva ja palkitseva myöskin tehtävä, koska se laittaa sut ajattelemaan sellaisia asioita, mitkä on ottanut niin kuin itsestäänselvyytenä, ainakin minä, tähän asti se elämä. Mutta tällaisella ajatuksella mä jään tähän hetkeksi kuuntelemaan, jos jotain kysymyksiä, niin mä vaikka tuossa puolelta karkaan sitten takaisin tuonne sormin ääneen. Joo, mielellään kysymyksiä. Jos Ike, sano sitten heti kun tulee sellainen, että nyt vaan on pakko mennä. Hienoa, että kerkisit kuitenkin tulemaan tänne, ja muistakaa tilata kaikki Posi-TV. Joo, muistakaa tilata Posi-TV. 5 minuuttia tässä, niin mä hyppään sitten tarvistoon erittäin, niin mitä vaan just tulee. Siellä on Janne Lainen. Joo, siis ei ole varsinaisesti mitään kysyttävää. Mä tilasinkin jo Posi-TV:ltä sen yhden valmiuspaketin 100 sen
paketti, että aluksi mä vähän niin kuin kaduin sitä, mutta nyt en ole ajatellut, että oli hyvä tilaus. Kannattaa niin kuin itse on ajatellut, että kannattaa mahdollisimman paljon suunnitella varautumista ilman teknologiaa, radioita, energiaa, sähköä, tällaisia juttuja. Et silloin kun pärjää niin kuin ilman sähköä niin, ja juoksevaa vettä ja tämmöisiä, että on niin kuin varautunut tämmöiseen, vedenpuhdistustabletit ja muut systeemit, risukeittimet, niin silloin on jo päässyt aika pitkälle, mutta sitten jos niin kuin varautuu siihen, että on radioita ja pattereita ja muuta, niin ne loppuu aikana. Ja esimerkiksi itse on taidan nyt mennä ehkä jo huomenna ostamaan 10 kilon nestekaasukomposiittipullon varmuuden vuoksi, että saa edes hetkeksi aikaa lämmitettyä niitä ruokia ensi talvena sitten, että pastaa ja perunaita ja tämmöisiä, mitä on tilattu. Ja sitten mulla on se risukeitin, että tarvittaessa mä saan sitten tuolta vaikka lumihangessa kahlan vain polttoainetta siihen risukeittimään, jos sen muuta keksin. Niin mahdollisimman vähän teknologiaa kannattaa, niin mahdollisimman pieneen määrään teknologiaa kannattaa varautua. Eli pyrkisi niin kuin semmoiseen kivikautiseen elämään. Tämä on helppo sanoa nyt, mutta mua vähän huolestuttaa, että tämmöisistä asioista joutuu tänä päivänä 2022 Suomessa keskustelemaan, että varautumisesta. Että ei mene hyvin nyt kyllä yhteiskunnilla. Kiitos. No, ei. Kiitos, kiitos vaan. Ja Karolinnalla oli vielä sitten siinä käsityksessä. Joo, mua kiinnostaisi kovasti Ilvalta kysyä. Sulla ilmeisesti paljon aikaa on, mutta mikä sut aikanaan herätti? Sä oot ilmeisesti ollut hereille jo pidempään näihin asioihin. Joo, kyllähän tää sellaista jatkuvaa prosessia on. Ehkä sellainen yksittäinen tapahtuma oli 2012, kun tapasin ton. Mä olin silloin tekemässä aloitin tekemään Make Europe Great Again -dokumenttielokuvaa. Ja mä tapasin dokumenttielokuva-ohjaaja Kiti Ihamuotilan, joka oli tehnyt tällaisen dokumenttielokuvan kuin 2012. Ja hän oli päässyt yltäkseni ensimmäisenä harvoina, ainakin ensimmäisten joukossa toimittajina näihin alkuperäisheimoihin ympäri maailmaa. Eli hän oli päässyt sekä Amazonin heimoon, Maija heimoon, alkuperäisin taimalaisheimoihin, australaisheimoihin, Egyptiin ynnä muualle. Ja sitten se, mikä niin kuin tavallaan hänellä iski, oli se, että nämä kaikki puhuu tästä 2012 vuodesta erilaisilla kalentereilla. Maijoilla on, oliko se 13 000 vuotta, ja sitten kun sen kalenteri menee umpeen ja alkaa uusi aikakausi, ja heillä oli niin kuin, ja Amazonin alkuperäiskansoilla oli tämä naisen niin kuin synnytyskierto 9 kuukautta, oli niin kuin tavallaan heidän vastaava vuosi, mutta se oli ihan sama, minkälaisessa aikakäsityksessä nämä heimot eli ympäri eri puolilla maailmaa tietämättä toisistaan, niin niiden kalenterit osoitti suurin piirtein kaikki tähän 2012 vuoteen. Että jos ihmiskunta selviää siitä, niin siitä alkaa niin kuin uusi sykli. Ja uusi niin kuin maailman kultaisesta ajasta. Näillä on erilaisia termejä. Niin se oli itselle tavallaan sellainen. Ja siihen yhdistettynä se, että kun aikaa ei ole olemassa, sitä ei tieteellisesti pysty todistamaan. Eli muistaakseni se on mennyt niin, että siellä on yksi tieteellinen artikkeli, joka on 170 artikkelia viitannut, joiden jälkeen ollaan niin kuin luotu tämä aikakonsepti meille, että meillä olisi joku lineaarinen aika, joka täällä juoksee. Niin se oli kyllä sellainen aika herättävä kokemus, että siitä sitten ollaankin herätty joka päivä uudestaan. Joo, yksi lyhyt kysymys vielä, jos suot, niin miten sä ajattelet, että pitäisi meidän varautua siihenkin, että meidän kotiin voidaan joko hallituksen taholta tai sitten ihan sen takia, kun me tiedetään, että meillä on jotain ruokaa, kun
Nälkähän tekee ihmisistä susia, jos meillä tiedetään, että ruokaa, niin meidän kotiin minun käsittääkseni saatetaan jopa sitten pyrkiä väkivalloin, niin oletko sä tämmöistä aspektia miettinyt? No joo, se on ihan hyvä kysymys ja se on niin kuin mun mielestä äärimmäisen tärkeä, että me ollaan siis käytännössä luovuttu perustuslaista ja tasavallasta, itsenäisyydestä ja puolueettomuudesta, kaikesta, minkä niin kuin meidän esi-isät on meille kovalla, äidit meille kovalla työllä hankkineet. Kaikesta siitä ollaan luovuttu ilman yhtään muutama vihainen somepostaus ja YouTube-haastatteluja ja muita, mutta sillä lailla, että ei ole ollut niin kuin vastarintaa sille, että kaikki on viety. Niin eipä siinä oikeastaan voi varautua sen kummemmin muuta kuin, että pitää alkaa pitää meteliä perustuslaista ja sen kunnioittamisesta ja pitää saada porukka liikkeelle. Että sellainen varautuminen, että odottaa kotona, että tullaan hakemaan, niin se tulee eteen, jos ei me varauta siihen. Eli kyllä nyt on niin kuin viimeiset hetket kaikilla vaan. Että mä itse ajattelin niin, että 3% suomalaisista on hereillä ja tekee, niin se riittää. Se riittää, ei me tarvita sen enempää. Koska se ei ole sama asia kuin äänestäjä, se 3%. Vaan jos 3% on hereillä ja tekee ja vaatii perustuslakia ja haastaa oikeuteen, tekee hallinto-oikeuteen valituksia, valittaa, haastaa ja jatkuvasti käy niin kuin sitä, koska meillä on niin kuin edelleen paperilla se perustuslaki. Ja hallinto-oikeus on kaikkein vahvin oikeus. Ja jos haastatte, niin ottakaa lupa lakimies, sun ottakaa ne asianajat, ne kuuluu siihen liittoon ja se on niin kuin mennyttä peliä. Vaan lupa lakimies, joka ei kuulu näihin liittoihin, ja haastakaa näitä päätöksiä, pitäkää meteliä, osallistukaa meidän mielestä, olkaa yhteydessä kansanedustajiin jatkuvasti, koska niin kuin se on ainut tapa, että jos me jäädään kotiin pelkäämään, että meidät haetaan pois, niin se on kyllä sitten edessä, ja se on nähty tuolla maailmassa. Ja Suomen, niin kuin on tässä selkeä, että suomalainen kulttuuri halutaan hävittää, ja suomalainen kieli. Me ollaan harvoja alkuperäiskansoja maailmassa, meillä on yksi maailman vanhimmista kielistä. Me ollaan maailman kolmanneksi vanhin tasavalta ja meillä on maailman vahvin tai toiseksi vahvin perustuslaki vittua. Kuka sitä väittelee, niin sanotaan top 2 meidän perustuslaki ja vähintään top 3. Niin se, että sitä on sitten paljon vaikeampi puolustaa siinä vaiheessa, kun siitä ei ole mitään jäljellä. Että nyt sitä vielä kannattaa puolustaa. Nyt näitä oikeusvoittoja jatkuvasti saavutetaan. Että kannatan niin kuin perustuslaillisuuden puolustamiseen ja kaikenlaiseen aktivismiin sen ympärillä. Kiitoksia Ilkka. Onko sinun jo mentävä? Niin... Joo, mä hyppään nyt tuonne uutispöydälle. Niin kiitos kaikille ja erittäin hyvää iltaa. Hienoa, että pääsit käymään huoneessani. Kyllä, arvostan todella. Ja hienoa työtä teet. Kiitos samoin. No niin, voikaa hyvin. Moi moi. Moi moi! Hienon vieraan sait tän kiitos Pohjanpoika. Joo, mä itekin olin jopa yllättyä, erittäin otettu olin siitä, että Ilkka suostui tulla. Mä tänä aamuna laitoin Ilkalle viestin, että mä oon jo sitä pari päivää miettinyt, että uskallanko minä, kehtaanko minä, kun minä oon vaan minä. Ja Ilkka on kuitenkin isolla iillä, niin Ilkka, niin mä mietin sitä. Mutta niin sitten mulle tuli yksi ajatus mieleen, kuinka moni teistä muistaa sellaisen henkilön kuin Mato Valtonen tuosta niin Leningrad -kaupoisyhtiössä ja taisi olla sitten tässä mikä se oli tämä vanha yhtiö, Sleepy Sleepersissä muistaakseni jo. Onko niin vanhoja, että muistaa tällaista henkilöä? Niin... Tuttu nimi on kyllä, en ole kuunnellut hirveästi musiikkia, mutta tuttu nimi kyllä, molemmat päivät. Joo, niin. Mä olin hänen luentoaan kuuntelemassa ja sitten Mato kertoi tällä lailla, että joku oli kysynyt häneltä, kun hän teki sen Venäjän
tämän puna-armeijan kuoron kanssa teki yhteisesiintymisiä muutaman kappaleenkin, niin sitten joku kysyi Valtaselta tällä lailla, että miten te saitte ne tulemaan teidän kanssa sinne esiintymään, että miten te saitte tavallaan niin kuin ne lähtemään siihen mukaan. Niin Valtonen sanoi tällä lailla, että me kysyttiin ja ne sanoi, että ne tulee. Ja niin mä ajattelin sitten samalla lailla, että no minäkin voin tehdä niin, että enhän minä tiedä, että tuleeko Ilkka ennen kuin minä kysyn siltä. Ja minä laitan sille tänä aamuna viestiä ja siltä tuli vastaus, että joo, että hän tuossa niin, hänellä on kiire kyllä tuolla uutistudiolla, mutta niin, hän tulee jossain vaiheessa piipastamaan ja mies piti sanansa, arvostan erittäin kovasti. Nyt me voidaan jatkaa tästä aiheesta, mitä nyt Ilkan puhe kenessäkin herätti. Mutta voidaan puhua toki, että nyt tavallaan niin kuin sana on vapaa, mutta jos vaan tästä aiheesta vielä on niin kuin puheenaihetta, niin jatketaan ihmeessä. Olkaa hyvä. Huudan pikaisesti väliin pohjan pojalle. Vanha suomalainen viisaus. Ei kysyvä tietä, eikö? Siitä se lähtee. Kiitos.